rakkaus, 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 Palsternakka, yksi ihanimmista juureksista, mun tämän hetken lempijuureksia, niin ehdottomasti monelle tuttu vaan yhtenä keittojuureksista, mutta se on itse asiassa tosi monikäyttöinen juures, ihanan lempeä, aromaattinen, sosekeittoihin, soseisiin, uunissa paahdettuna, voissa kuutioina paistettuna, mitä vaan. Kuoriakaan ei tarvi heittää pois. Hyvin pesty palsternakka, niin kuoret voi friteerata ihanan rapeiksi. Ajattelin tänään yllättää teidät kuitenkin tekemällä jälkiruokaa. Palsternakan niin kuin monen juureksen makeus sopii tosi hyvin makeisiinkin juttuihin. Kirjasta löytyy pari eri palsternakkajälkkäriä. Tänään tehdään niistä se vähemmän jouluinen vaniljainen palsternakkamousse. Pari palsternakkaa tai sitten yksi tämmönen, meillä on vähän isompi luomupalsternakka. Leikellään kuutioita, tämmösiä reilun kokoisia kuutioita. Tollai kattilaan. Kermaa sen verran, että ne juuri melkein peittyy. Vaniljatanko tarvitaan puolikas. Vedetään se tällä veitten kärjellä pitkittäin halki. Sisältä nämä siemenet, kaikki hyvä maku sekaan. Sekä siemenet että tanko kattilaan. Antaa makua. Pikkusen sekaan sokeria. Mulla on tässä tomusokeria. Ei liikaa. Ei peitetä sitä palsternakan omaa makeutta ja makua, mutta tollain vähän boostataan sitä. Sekoitetaan. Jätetään hellalle pikkuhiljaa. Lämmitetään sitä. Sillä välin valmistetaan helppo vadelmakastike. Pussillinen vadelmia. Pieni tilkka vettä. Pikkasen sokeria kattilaan. Jos käyttää tuoreita vadelmia, niin ei tarvitse laittaa niin paljon. Keitellään ihan muutama minuutti, että vadelmat pikkusen pehmenee. Noin. Vadelmat liemineen blenderiin ja soseutetaan. Paseerataan siivillä läpi vielä, saadaan noin vadelman siemenet siitä pois ja mukava rakenne sille kastikkeelle. Sitten kun palsternakka on ihan läpikypsää pehmeätä, niin vaniljatanko pois. Lisätään joukkoon vähän mascarponea. Tätä ihanaa italialaista kevyt tuorejuustoa. Paketillisen verran. Soseutetaan ihan samettisen pehmeäksi. Kannattaa pitää toi sauvasakottimen terä tuolla pinnan alla sen verran kuumaa, että ei tapahdu vahinkoja. Kaadetaan mousse, kulhoo jäähtymään ja vetäytyy jääkaappiin. Kannattaa tosiaan valmistella hyvissä ajoin etukäteen, vaikka edellisenä päivänä valmistelisi kaikkia sitten tarjolle, kun on sen aika. Valkosuklaan paahtaminen on semmoinen mukava pikkukikka, mikä kannattaa ottaa haltuun. Jälkkäreihin ja leivonnaisiin saa mukavaa paahteista makeutta. Tavallinen valkosuklaalevy leivin paperin päällä uunipellille 160 astetta. Ensin pikkusen sulaa, sitten se sokeri lähtee sinne karamellisoituun ja semmoiseksi kauniin maitokahvin ruskeaksi paahdetaan. Ja näin ikkää hetki annetaan jäähtyä, sitten saadaan siitä rouhittua mukavaa crunchia. Lautaselle vähän moussea. Meidän vadelmakastiketta pikkasen kaveriksi. Voisinpa melkein väittää, että siinä on aikamoinen yksinkertaisuuden ylistys. Sitten vaan maistellaan. Sulotu kattoo.